Hätätilanne Lohjalla. Sain tekstiviestin tallilta. Heti pajalle, ei mitään tekosyitä, kiire. Olin vielä hängänä ja viesti tuli kerhon sihteeriltä. Se oli mennyt kaikille kerholaisille Helsingin chapterissä. Olin jo valmiiksi lähellä tallia työmaalla, joten ehdin nopeasti paikalle. Odottelimme hetken ja kokous alkoi. Aiheena oli uudessa Lohjan chapterissä ilmi tulleet ongelmat. Raavaat miehet olivat pahoinpidelleet Jykän. Hänet oli hakattu aivan paskaksi ja valittu kohteeksi, koska hän oli Cannonball. Lohjalla ei pidetty siitä, että Cannonball oli tullut paikallisen mafian tonteille. Dissaus ja uhka oli kohdistettu suoraan kerhoon, joten siihen oli suhtauduttava vakavasti. Homma oli hoidettava saman tien. Helsingistä porukkaa lähti 2 jenkkipakullista. Väkivaltavaneihin mahtui pitkälti 20 jengiläistä. Lohjalta tulisi paikallinen ryhmä mukaan selvityksiin ja Jykä tietysti tunnistamaan mafiamiehet. Matkalla yksi hängäri alkoi pelätä tilannetta ja vaati jäädä pois perhesyistä. Hän jäikin matkalle ilman liivejä, ilman rahaa ja ilman puhelinta. Myöhemmin hän sai kuulla, ettei hänellä ollut enää pyörääkään. Näillä asioilla ei pelleillä. Jos joku muu haluaa jäädä kyydistä käsi ylös, etupenkiltä huudettiin. Kukaan ei halunnut. Ilta alkoi hämärtää, kun saavuimme Lohjalle. Teimme useita näyttäytymisiä, eli kävimme ottamassa oluet paikallisissa ja käyttäydyimme aggressiivisesti. Pikkupaikkakunnalla sana levisi nopeasti. Huhut liikkuivat villeinä. Oli suurta jengisotaa ja vaikka mitä juttua liikkeellä. Jykä voi ensin huonosti ja pian todella pahoin. Jossain vaiheessa hän kävi tunnustamassa, ettei hänen kimppunsa ollut käynyt Lohjan mafia, vaan 2 15-vuotiasta teinipoikaa. He olivat luulleet Jykää puliukoksi, eikä hänellä ollut jengivärejä päällään. Asia varmistui myöhemmin pojilta. Ilman liivejä Jykä näytti laitapuolen kulkijalta. PR-työ tuotti kuitenkin tulosta. Teinipojat ja vanhemmatkin jättivät Jykän rauhaan. Mitä kävi teinipojille? Ei mitään. Puliukkoja saa kiusata, jengiläisiä ei. Liikekannalle pano herätti kuitenkin fiiliksiä. Ajattelin, että jos joskus tarvitsen tukea, sitä löytyy nopeasti ja isosti.